Luontokuvaus, pyörätestit, tapahtumat, harrastukset. Kaikissa niissä tapahtuu paljon. Usein niin paljon, että on vaikea pysyä mukana. 360-kamera ratkaisee sen yksinkertaisesti. Se tallentaa kaiken, mitä tapahtuu sun ympärillä. Kun sulla on Insta360, ei tarvitse enää miettiä osoittaako kamera oikeaan suuntaan, koska se osoittaa joka suuntaan. Tää on Insta360. Pieni, kevyt ja yllättävän monipuolinen kamera. Insta360 kuvaa 2 linssillä 2 eri suuntaan samanaikaisesti ja yhdistää niissä sit jälkikäteen 360-asteisen kuvan, jota sä voit pyörittää vapaasti eteen, taakse tai sivuille. Kaikki onnistuu. Käytännössä tää tarkoittaa sitä, että rajauksen voi tehdä vasta jälkeenpäin. Moni miettii, että tällaisen 360-videon tekeminen kuulostaa monimutkaiselta. Mutta oikeesti, se on yllättävän helppoa. Kun yhdistät kameran puhelimeen, sovellus tekee automaattisesti yhdistetyn 360-kuvan valmiina katseltavaksi ja muokattavaksi. Sovellus tekee kaiken halutessas sun puolesta. AutoEdit löytää parhaat kohdat ja tekee valmiin leikkauksen, lisäefekteineen ja musiikkeineen. Tai jos haluat itse vaikuttaa, sä voit rajata, kääntää ja hidastaa videota suoraan puhelimen ruudulla. Nopea edit onnistuu puhelimella ja video on valmis julkaistavaksi. No jos haluat enemmän hallintaa, esimerkiksi pidempiä videoita YouTubeen, sä voit käyttää ilmaista Insta360 Studio-ohjelmaa, joka löytyy molemmista Windowsista ja Macista. Sen avulla voi esimerkiksi pyörittää kuvaa ja valita kuvakulmia tarkasti, lisätä keyframeja, eli määrittää mihin suuntaan kamera kääntyy, säätää värit, kirkkaudet, kontrastit, eksportata videon tavalliseksi MP4-tiedostoksi. Voit jakaa videon suoraan Instagramiin, TikTokiin tai YouTubeen, tai jos haluat säilyttää ne 360-muodossa, sä voit julkaista ne YouTubessa niin, että katsoja voi vaikka itse kääntää näkymää. Aivan sama materiaali toimii molempiin tarkoituksiin. Kaikki mitä tapahtui on nyt tallessa, ja sen voi jakaa vaikka heti.